Hello, my name is Ronnie and welcome to my new channel. I'm 18 years old and I'm from Finland. I'm going to make videos mainly about Battlefield 3 and I'm going to start with making series about every Battlefield 3 gun. First up, I'm going to make a video about UBU-88, which is a semi-automatic sniper rifle. This gun would be useful in hardcore servers, but I don't recommend using this in normal servers. You have to hit 2 to 3 times to get a kill and it has only 11 bullets in one round. I would recommend using M417 instead because it has 21 bullets in one round. I would give 6 out of 10 points to this gun because it's not bad good either, so we'll let you watch the rest of the clips in peace, and in the end of the video I will show the accessories which I would use gun. So here are the accessories that I would use with this. The sight is optional, but I like to use sights without zoom. I tried to use grip, but to be honest, if you want good scores you have to use bipod and cam. The recoil is very high, stand or even crouch, but if you lay down you can handle it. So thanks for watching and remember to like or comment if you want to. You can recommend a gun which I would use in the next episode. So my name is Ronnie and have a nice day. No mutta oikein hyvää päivää katsojat. Mun nimi on Roni ja te varmaan tällä hetkellä pohditte, että Roni, minkä takia sä et oo verkkarit jalassa ja teepaita päällä? Miksi sulla on jotain pikkutakkia ja farkut ihan jalassa? Haluatko, että mä kuvaan niin? Tänään anteeksi mä oon vähän innoissani. Tänään mut palkitaan vuoden mä en osaa sanoa sitä. Positiivisimmaksi helsinkiläiseksi. Tossa about kuukausi sitten laitettiin käyntiin tämmönen äänestys, jossa mä olin ehdolla vuoden positiivisimmaksi helsinkiläiseksi. Mä en koskaan saanut semmoista ala- tai yläasteella, niin nyt vihdoin olisi chanssi. Palkitsemistilaisuus on Helsingin kaupungin talolla, johon me aletaan vähitellen olla jo myöhässä, joten eiköhän lähetä paikkaa. Ja tosiaan mun pitäisi vetää vielä puhekin siellä, joten vähän jännittää jopa. Oletko suunnitellut sen puheen? Tossa 45 minuuttia kun ollaan bussissa, niin ei. Kiitos! Kiitos! Mä haluaisin kiittää äitiä ja iskää ja jotain tollaista. Okei. Okay. Pitää vielä harjoitella se niinku tekoitku, koska eikö se ole aika tyylikästi, jos kesken puheen niinku alkaa tulla itkua. Niin, mutta sä oot positiivinen. Ei niin, hetkonen. Tästä tulee muuten aika paljon paineita. Pitääks mun nyt aina olla joka päivä silleen hei hei! Kävelen Helsingin kaduilla, niin kaikki on silleen, että hei, toi on se positiivinen tyyppi. Jos mä oon sit silloin silleen, että ei mikään oikein huvita ja vähän huono päivä, niin sit on silleen, säkö muka oot meistä positiivisin? Ei yhtään näytä kyllä siltä. No, tästä eteenpäin, tästä päivästä lähtien, mä aina hymyilen. Elämä on niin hauskaa. Näyttikö aidolta? Joo. Loistavaa. Mä oon just oikein. Totta kai kun mä oon tämmönen positiivinen ihminen, niin mä menen kiittämään bussikuskin. Kiitoksia paljon. Matka meni tosi mukavasti. On muuten ihan karseet keli tänään. Ai sä kuvaat? Aurinko paistaa, kaikilla on kivaa. Ihana keli. Puhdasta ilmaa. Vähän kun on tälleen niinku satanut, niin tulee silleen niinku enemmän happea ilmaa ja kaikilla. Käydään nopea hakea se palkinto ennen kuin se perutaan multa. Come on, nyt on perjantai. Tässä on mun tulevan asunnon olohuoneen taulu. Tommonen pieni ja sievä. Positiivisen asenteen omaamalla voimme itse päättää oman elämämme laadun ja oppia näkemään yhä useammassa asiassa vaikeuksien sijasta mahdollisuuden. Valittaminen ja vihaaminen, ne on tosi helppoja ja tällä hetkellä jopa niin kuin trendaavia juttuja. Että ne saa palsta tilaa, ne saa klikkauksia. Niin mä päätin, että jos mä jonkun jäljen voi jättää tämän mun kanavan kautta ihmisiin, ketkä mua seuraa, niin se olisi se, että yrittäisi tehdä käytännössä positiivisuudesta coolia. Silloin tällöin, kun mä pohdin, että miksi mä teen tätä työtä aamusta iltaa 365 päivää vuodessa. Mä käyn läpi mun katsojien kommentteja ja mä haluaisin lukea teille muuta. Oot ainoa tubettaja, joka auttaa jaksamaan eteenpäin. 23-vuotias vieroituksessa oleva huumeriippuvainen nainen, jonka poikaystävä oli juuri kuollut. Meidän koira piti lopettaa tänään. Kiitos, että olet tehnyt niin paljon hyviä videoita, joita voin katsella voimaantuakseni. Mulla on ollut pitkään masennusjakso. Sun videot on ollut suuri pelastus ja joka jotainen rutiini. Vikat 2 vuotta oon katsonut sun videoita aktiivisesti ja ne on piristänyt mua vaikeina aikoina. Kiitos. Terveisin 27-vuotias mies, joka kertoi samassa viestissä, että hän oli juuri parantunut syövästä. Niin kuin sä sanoit, mä myös koen sen, että mä en ehkä ole aina siinä onnistunut parhaimmalla tavalla, mutta ainakin mä oon yrittänyt parhaani. Ei kai mulla muuta. Painakaa tykkäystä ja kiitoksia paljon. Tsiikaa mikä pokaali. Vilkuttaa kansalle. Väärät hiukset, niin en oo urheilija. Mä halusin yllättää, kun mä teen semmoista videota, missä mä teen positiivisia asioita. Vähän niin kuin sä teit silloin 100 positiivista asiaa. Ja. Mä otin siitä vähän inspiraatiota. Niin koska sä oot mun pikkuveli,
Mä halusin palkita sut. Mä luulin, että sä käytit tähän rahaa, niin sit mä olin ärsyttänyt, että sä et olisi ostanut mulle jotain. Tää on tosi hieno. Kiitos paljon. Miken kanava? Wow, kiitos tästä kukkaista. Sun kissa vaan juoksentelee mun taulu yli. Sitä ei kiinnosta. Niin sä voitit ton vuoden positiivisin Helsingin. Siika, aitoa kultaa. Muuta kuin et onnittelut. Onnittelut sinut. Jep, Pekka Pouta, what's up? Nyt tsemppiä vähän.